Seuraavana vuoroon kisan toinen suomalaispari Henna Lindholm, Ossi Kanervo, sijoitus 8. lyhyttanssin jälkeen. He olivat tuossa lyhyttanssissa reilut 3 pistettä, 3,3 pinnaa parempia kuin juuri nähty toinen pari, suomalaispari Karmi Lindholm. Ihan jännittävä suomalaisparien keskinäinen taistelu on käynnissä Espoon areenalla. Henna ja Ossi ovat valinneet musiikikseen musikaalimusiikkia Evita teemaan. Kiss could be as sweet as this, but now I know that it can. I used to wander alone without a love of my own. I was a desperate man, but all my grief disappeared and all the sorrow I'd feared wasn't there anymore. On that magical day when you first came my way, on this night of 1,000 stars, let me take you to heaven's door, where the music of love's guitars plays forevermore. Where do we go from here? This isn't where we intended to be. We had it all. You believed in me. I believed in you. Why are you at my side? How can I be any use to you now? Give me a chance and I'll let you see how nothing has changed. Deep in my heart I'm concealing things that I'm longing to say. Scared to confess what I'm feeling. Frightened you'll slip away. You must love me. Näin kilpailun toinen suomalaispari Henna Lindholm, Ossi Kanervo. Molemmat suomalaisparit ovat Maurizio Margallion johdolla harjoitelleet määrätietoisesti läpi kesän, vierailleet myös Yhdysvalloissa ja
tavoite on varmasti se, että toinen näistä pareista nähdään sitten tammikuun Euroopan mestaruuskilpailuissa. Tällä parilla on jo kokemusta 2 arvokisoista. Kyllä vain. Oli todella liikuttavaa. Ihana tunne tuli seurata Hennan ja Ossin työskentelyä tässä vaativassa koreografiassa, joka on erityisen onnistunut. Musiikkikooste on hyvä tästä musikaalista, erittäin onnistunut ja hyvä kokonaisuus, edistystä paljon. Ja sitten päästään seuraamaan suomalaisparien vertailua myös pisteiden osalta. Ja kyllä tässä niin käy, että tämä pari pitää pintansa. Heidät arvioidaan tässä vaiheessa vapaatanssissa 1. Ja näin ollen myös yhteispisteet nousevat päälle 100. 101,73. Ja kisan kärkeen 6 pisteen erolla toiseen suomalaispariin Karmi Lindholm.